Noniin. Ei vittu. Täällä sitä taas ollaan lähes lenkillä. Taas lähtee yritys, et tulisiko vähän kilometrejä. Ehkä joku 200 olisi ihan kiva. Jaa, 200. Erikoista. En oo kyllä ennen polkenut. Vai onko? En tiedä. Ei saakeli. Joo, nyt olisi tarkoitus yrittää ainakin polkea tonne Loviisaan. Ja joo, sit sieltä aion polkea semmoista kiertoreittiä takas, että tulisi sit se 200 km täyteen. Sitten odotetaan, että autot menee tästä. Vittu. Sitten menen tonne helvetti. Joo, mulla oli siis nyt motivaatiota lähteä koittaa 200 taas polkea, koska se on viimeksi. Tai kahtena edellisenä kertana, kun mä oon polkenut sen matkan, niin mulla on ollut aina perse ihan järjettömän kipeä, vaikka mulla on ollut tietenkin tämmöset pyöräilyshortsit. Eli en oo kuitenkaan ilman mitään semmoista pyöräilyhousuja polkenut. Kyllä löytyy housut, missä on säämiskä. Koitin laittaa säämiskä rasvaa, että jos se vähentäisi hiertymiä, niin katsotaan nyt sitten, että miten tää nyt onnistuu sen kanssa. Oon laittanut sitä nyt jonkin verran. Mä en tiedä, tää ajaminen ei kyllä nyt tunnu mitenkään erityisen kevyeltä, mutta se voi johtua myöskin siitä, että täällä on nyt pieni vastatuuli. Et sen takia mä yritän pitää tätä kameraa vähän vinossa, ettei tuuli tulisi suoraan mikkiin, koska sitten mun puhe ei kuulu ollenkaan. Kuuluu vaan sitä vittuun tuulen ääntä. Joo, täällä on ihan hieno sää kyllä. Nyt sen saa lähdettyä aika aikaisin. Se on jopa ennen 3 iltapäivän lähdettyä. Kyllä se lähden vastuus 4 aikoihin liikkeelle. 4-5 aikoihin. Nyt jos joskus on tilaisuus polkea vähän pitempi matka. No niin, tällaista nyt sitten ollaan Kikkilässä. Juomassa taas perinteistä juomaa. Joo. Noista lipuista kun kattelee tuolla jostain idän suunnilta nyt näyttäisi tässä kohtaa tuuleva. Just mä oon tuonne sitäänpäin lähössä, et vähän nyt tuulee, mutta niin no, en tiedä, aika hitaasti jostain sit kulkee taas tää pyörä. En tiedä mikä siinä on vittu, ottaako kofeiini kenties sit siihen. Joo, no nyt seuraavaksi kohti Poppoota. No niin, nyt sitä sitten ollaan Porvoossa. Eipä mulla nyt täällä mitään sen kummempaa. Nyt kun mä aion kuitenkin niinku Loviisaan mennä, niin nyt mä varmaan tästä jatkan suoraan matkaan. En jaksa mennä sittariin, tuhlaa aikaa. Niin että keskinopeus laskee ihan saatanasti. Joo, tuolla on ihan helvetin rumia taloja. Mä aina kun mä ajan Porvooseen, mä mietin, että miksi tänne näinkin hienoa kaupunkia on rakennettu noin rumia taloja, mitä tuolla. Aina noi aina vituttaa, mutta sit tää on niinku hieno tää vanha Porvoo. Hei helvetti. Täällä sitten nyt poljetaan. Mitäs ihmeestä? No en tiedä, siinä menee joki. Ei saakeli, mikäköhän saatana joki toi jo. Ei se vissiin Koskenkylän joki, se on Koskenkylän joki saa kauempana. Mut joo, kohta. Tämä on menossa Koskenkylän päivä. On sinne varmaan vielä vähän matkaa, mutta tässä nyt vähän kuvalla jotain tämmöstä. Tossa menee pyörätie vieressä. Mut mä en nyt halua ajaa sillä, koska se nyt on taas ihan paskas kunnossa, kun ei nää vitun kunnat osaa pitää ikinä huolta pyöräteistä paitsi välillä. Nyt onneksi tänä vuonna on tosi paljon kunnostettu noita pyöräteitä. Se on kyllä sinänsä hyvä, että on ollut ihan perkeleesti noita tiettyjä maita, niin tiet kunnostetaan, mutta se on kyllä ärsyttävää, kun ne välillä jätetään ne tiet vähän semmoseksi, että niissä on saattaa olla niinku paljasta niinku soraa tai jätetään niinku silleen, että asfaltti laittamat, sitten saatetaan vähän viiveellä. Vielä 12 kilsaa Koskenkylään. Joo. Se on vähän, sitten no ei mitään, jotkut uudet pyörätietkin vähän semmoset, se asfaltti on laitettu se jotenkin vitu huolimattomasti. Tai silleen, että se niinku tärisee siinä ihan uudella asfaltilla ajaminen, ei sekään kyllä olekaan. Se olisi kyllä, olisi näillä kunnilla kyllä vielä vähän panostettavaa niinku näitten teiden ylläpito. On niin paskas kunnossa niinku kokonaisuudessaan niinku kuitenkin, että onneksi kuitenkin on pieni osa kunnostettu, mutta voisi niitä vielä enemmänkin kunnostaa. Ei vittu, vihdoinkin täällä tapahtuu jotain. Täällä on vähän mettä, eikö siis kaupunki ihan saakelisti. Voi, tultiin kyllä taas niinku maalaiskunnasta maalaiskuntaa. Ei perkele. Kummatkin Poppoo ja
Loveisa. Joo. Siellä Lovisassahan on se nähty, että siellä on ydinvoimala. Ja legendan mukaan kouluruoka tulee Lovisa ydinvoimalasta ainakin tonne järven päähän. Semmosta se on kyllä. Siinä kutsutaan ainakin. Virallisesti sitä kutsutaan vissiin ydinjätteeksi, mutta meidän koulussa ainakin oppilailla sanotaan, että se on niinku ruokaa, mitä siellä syötetään, että joo, semmoista. Perhana. Vittu mä sanon. Aivan helvetin hyvä tuplapatukka löytyi repun pohjalta. Siis vittu tää on niinku hyvää. Vittu. Mitähän on vettä? Kyllä tätä syö, ei tää niinku pilalla. Tää on jostain syystä liiskantunut, kun mun repussa ei oo oikein mikään. Niinkään ei oo oikein tapana pysyä ehjänä mun repussa. Kaikkea ne jostain menee rikki, en tiedä miksi. Jääkin vittu liiskantunut, vaikka ei edes ollut kahden paljon painoa. Ei vittu, kattokaa. Tässä siellä on. Siellä on ihan vitusti joutsenia. Ei vittu, ne lähtee lentoon. Jumalauta, että on paljon joutsenia. Kunnon läpsyttely kuuluu. Varmaan vähän huonosti näkyy. Juu, sellaista. Joutsenpelto, nice. Täällä on myös jotain vitun muitakin ankkoja, saatana. Joo. No niin vittu. Vihdoinkin mä oon nyt täällä Lovisassa. Siellä on liiteri. Joo. Tänne oli kyllä. Vähän oli kyllä persestä pyöräillä. Vähän tuntuu, että vittu saatana puhelinkeikku. En mä oo ihan varma, että auttaako tää säimiskarasvu nyt kohan hyvin, mitä mä laitoin. Edelleen tuntuu, että meinaa tulla persekipäksi. Nytkin niinku särkee persettä vähän, vaikka mä en oo polkenut edes 90 kilsaa. Joku 87 on varmaan nyt polkenut. Särkee perseestä. Tää on kyllä niinku. Tää on ihan perseestä, kun särkee perseestä. Mä en ymmärrä. Onks mulla niinku jotenkin herkkä se alue vai mikä vittu siinä on, kun aina pitää tulla niin vitun kipeäksi se alue. No, ei se nyt varmaan vielä mitenkään mahdottoman kipeä, mutta on tää kyllä vähän huolestuttavaa mun mielestä, että se on jo kuitenkin niin näin kipeä, mitä se nyt on. Siellä on S-Market. Täällä on nyt vähän näitä tämmösiä kauppoja. Täytyy valita mihin mene, mutta se on ehkä hyvä puoli, että kello nyt ei oo mitenkään kahden paljon. Se näyttää, että olisi ihan vitun paljon, mutta kun tulee vaan nykyään niin aikaisin pimeä. Niin, nyt mä oon lähdössä täältä Lovisasta. En mä nyt jaksa täällä pyöriä ollenkaan, kun täällä on pimeätä, niin ei tässä ole niinku varmaan mitään ihmeellistä. Kuu paistaa siellä ihan hienosti. Just sen tuossa mikropissaa ja lihapirkkaa. Paisto pistää lihapirkkaa. Et semmoista. Nyt olisi tarkoitus lähteä Lapinjärvelle. Mutta vähän kyllä tuntuu niinku ikävältä, tai tuntuu ikävältä niinku polketta. Täällä on kyllä aika kylmä. Siis täällä on niinku sääsovoksen mukaan joku 4 astetta, mutta mun mielestä tuntuu kyllä, että täällä on kyllä jopa melkein pakkasta. Et saattaa täällä olla joku 2 tai 3 astetta oikeesti. Tuntuu vaan niin aika kylmältä. Oli kyllä kerrastopaita, mutta jouduin silti laittaa niinku, tai päätin laittaa takin päälle, kun tää tuntuu vähän kylmältä. Jos olet sit kun mä lähden polkeen, niin taas vähän lämpiä tää. No niin, mä oon nyt täällä Lapinjärvellä ja vähän on kyllä nyt paskatilanne, kun just vähän tunnustelin paikkoja, niin kyllä vähän tuntuu, että on hiertymät kyllä tullut siitä huolimatta, että laitoin tota vitun säimiskarasvaa. Mä kyllä lisäsin sitä vähän, mutta ei se vaan tunnu ottamaan, että vähän kyllä nyt vituttaa niinku oikeesti niinku sille vituttaa, että tää nyt meni tällä ja nyt on keskinopeuskin tippunut alle 16. No tässä se nyt kokea laskea, kun mä seison tossa. Mä en tiedä mikä siinä on, että mun niinku kunto niinku näin huono. Sitten mua edelleen niinku särkee tähän vasempaan polveen. Tosin mä en oo kyllä varmaan missään videolla kertonut sitä, että mulla on niinku ollut tässä polvikipukin nyt joku pari viikkoa. Nyt se vaan niinku on, että mä en tiedä, polvessakin varmaan joku vitu rasitusvamma ja ihan vitusti kaikkea paskaa on kyllä nyt. Ei saakeli. No, nyt ei auta muu kuin jatkaa matkaa tästä. No niin, täällä sitten nyt ollaan menossa. Mä oon taas täällä tän yhden mäen päällä. Sitten tää on nyt siis se sama mäki, mikä oli siinä videossa, missä mä polin sen ekan 200 sinne Artjärvelle ja tonne Lapinjärvelle. Nyt mä oon sen mäen päällä. Se oli se, missä mä sanoin, että ei vittu, että tulee iso mäki. Sitten sen jälkeen että tulee vielä uudestaan, että ei jumalauta, vieläkin lisää mäkeä. Se on ihan sama homma tuolla toisella puolella. Sitten ei nyt muuta videolla näy kuin tuo kuu, joka paistaa. No niin, siellä jotain radiomastoakin välkkyy. Ja se itse asiassa yllättäen näkyy tähän kameraan. Joo. Kohta mä menen Pornolammelle, eikö siis Porlammelle, joo.
Noniin, tässä nyt vähän lisää tunnelmia täältä tien päältä, että kyllä mä nyt niinku, kun täällä on jo niinku täysin pimeätä ja kuu vaan paistaa ja ei kuulu mitään muuta kuin tää renkaiden helvetinmoinen humina, joka siis on aika mukava ääni. Niinku oikeesti ei oo edes sarkasmia. On tää kyllä vaan niin chilliä pyörää tässä. Tää on niinku vaan niin jotenkin tää tosi mukava ja rauhoittava niinku polkea täällä yöllä. Kyllä niinku tässä yöllä pyörämisessä on niinku jotain niinku sellaista hauskaa. On se varmaan, kun täällä on pimeätä kaupunki, niin se on vaan niinku sellaista, ei saakeli. Joo, tos kun mä pyöräilin tonne Loviisaan tai olin sinne menossa, niin sinne kohtaa mulle vähän sitä, että ei helvetti, en mä varmaan tuu jaksaa tätä koko lenkkiä. Että on niinku ihan persestä. Mut nyt mulla on ollut tässä viimeisen 10 kilsan ajan tai jopa melkein 20 kilsan ajan, että vähän olo niinku parantunut. Nyt niinku tuntuu, että jaksaa vähän paremmin. Että kyllä tää on just tää kestävyysurheilu, että välillä tuntuu sitä, että ei millään jaksa, sitten tekis mieli lopettaa. Välillä taas tuntuu, että tää on niin kevyttä, että menee ihan tosta noin vaan. Mä nyt kuvaan tässä vaan mustaa, kun ei tästä näy mitään. Vähän vaan nyt tunnelmia kerron täältä saatanan siistit paikasta. Vittu, että nyt on mäki. Vähän lisäsin sitä perserasvaa. Kyllä se tuntuu ehkä vähän auttavan, että mietin jo, että tämähän on täyttä kusetusta tää säämiskärässä, kun ei tässä auta, mutta ehkä se pikkasen auttaa, mutta en tiedä, vaikka se pikkasen tuntuu auttaa, niin kyllä tää silti tuntuu ehkä vähän olevan ehkä hifistelyä tää säämiskärässä, kun ei tää nyt niin paljon kuitenkaan auta. Tai sit mä en vaan oo laittanut sitä tarpeeksi, en tiedä. Jotain paskaa nyt piti pysähtyä, kun mä vaan niinku yritin polkea helvetin jyrkkää mäkeä samalla kun kuvasin. Loppuvoimat. Joo. Ei vittu, siellä on katulampui. Vihdoinkin aletaan saapua myrskyilää. Ei vittu, jos. Ja vittu, heti kun aloitin kuvaamisen alkoi alamäki. Joo. Kuvataan nyt tää pätkä tästä. Kuuluu varmaan vähän tuulen virettä tässä näin. Ui saatana. Ui kun kulkee. Joo, nyt sitä sitten ollaan täällä. Perkele. Mietit, vois syödä pari Pirjalan kaarakkaa. Pillupirkka, niin joo. Karjalan pirkkaa. Mitäs saatana tässä on? Oho, hups, voi vittu. Ei jumaa kautta, siinä on jotain nestettä. Mä en tehnyt mitään just. En mä oo mikään ympäristön paska ja syödäis nyt jotain. Mutta tää on muuten jännä, kun täällä niinku näitä ankkoja lentää. Tää, vittu sorsia nää varmaan nyt on, mutta mä tykkään kutsua näitä ankoiksi ihan vaan, koska miksei. Tää on kyllä niin mukava, kun niinku, tää on niinku ihan pimeät, mutta kuuluu vaan niinku ankkoja laulua täällä. Kyllä tää kelpaa. Lintoja laulu ei olekaan kuulunut hetken, niin on se kiva, että pitkästä aikaa taas kuuluu. Juu. No niin, mä oon nyt täällä Pukkilassa ja taas nyt iski vähän semmonen, että just kun mä olin pyöräilemässä just sieltä Lapijärveltä, Myrskälä oli silleen mukavaa, nyt kun mä Myrskälästä pyöräillyt tänne Pukkilaan, niin ei oo taas ollut ihan niin mukavaa. Että toivottavasti tää nyt tästä ihan pahene, mutta mä ajattelin kuitenkin nyt mennä niinku tonne Mäntsälään, enkä suorintareittiin kotiin, jotta tulisi sit se vaikka se 200 täyteen, koska muutenhan siitä tulisi joku 190. Ei se sit tuu kuin 10 kilsaa lisää, jos mä menen Mäntsälään. Enkä niinku Paskolan kautta kotiin. Noniin, mä oon nyt Mäntsälässä, mä söin just lisää Karjalan piirakointia, mä söin pullan. Mutta tää on kyllä ihan persettä, vielä on 30 kilsaa kotiin. Ei saakeli. Ihan tätä paskaa, kun mä oon taas mennä Siposeen. Mietin, että harkitsin jo, että vois tyliin mennä vaan junalla kotiin, mutta katoinkin, että seuraava juna menee vasta joskus 5.50, siis niinku, joo, niinku melkein 6 aikoihin. 6 aikoihin menee vasta seuraava juna. Olisiko ollut joku 5.53, vittu. Ei vittu. Joo, tänne nyt
saavuin kotiin. Ei tässä ole mitään järkeä. Täällä alkoi nyt sataa vettä. Tää on nyt viimeiset 10 kilometriä satanut vettä ja mä oon aika märkä. Mutta onneksi tää vesisade tuli nyt tässä aika loppuvaiheella eikä yhtä aikaisemmin. Joo, semmonen 200. Aika lailla tasan 200 kilsaa. Aikaa meni joku 12 tuntia 48 minuuttia ja keskari oli 15,7. Nyt on kyllä hitain 200 tähän mennessä. Mutta ainakin onneksi meni. Mä mietin jo niinku, siis silloin kun mulla oli ollut edes puoliväliä, mä mietin, että ei vittu jaksaa enää. Et se on jo näin kauan jaksanut se, että ei oo jaksanut. Joo, haistakaa paska.